Oliko se nyt yhtä puolelta köyhempi vasemmistoliitto lähti? Osasitko sinä odottaa, että näin kävisi? No tietysti tämän vaalikauden aikaa ei ole mikään mahdottomuus se, että joku tästä joukosta lähtee pois. Hallitus on muodostunut 6 puolueesta, jotka monessa suhteessa ovat poliittisen kentän äärilaitoja. Erittäin kirjava kokoonpano. Mutta kieltämättä se oli vähän yllätys, että tässä vaiheessa sitten vasemmistoliitto lähtee, koska sen ohella, mitä sinä äsken luettelit, niitä ratkaisuja, missä Paavo ja vasemmistoliitto on ollut mukana, siellä on paljon sellaisia ratkaisuja, jotka ovat koskeneet samoihin pienituloisiin tai lapsiperheisiin aika kovalla kädellä. Siellä on ratkaisuja, joiden seurauksena tai ratkaisuja, joita ei ole tehty, ja siitä syystä työttömyys lisääntynyt yli 100 000 ihmisellä. Te olette istuneet mukana siinä hallituksessa, jonka aikana näin on käynyt. Ja nyt sitten vähän ennen tätä loppua lähdette pois. Et tässä mielessä tämä ajoitus oli vähän tavallaan niin kuin teidän vastuunkanolta vähän erikoinen, mutta mä ymmärrän, että niin kuin taktisesti teitte varmasti aika oikeassa kohdassa se ratkaisu. Ja kaikin se viimeinen syy, minkä nyt niin kuin takerrutte ja otatte kiinni, on oikein erinomaisesti ymmärrettävä. Sillä se, että tässä tilanteessa lapsiperheisiin kohdistuu kaikki muut leikkaukset, siis samat leikkaukset, mitä kaikkiin muihinkin. Että sen lisäksi sitten vielä lapsilisistä otetaan ja kotihoidon tuesta otetaan ja niin poispäin. Ja näitä muitakin tällaisia vastaavia sosiaalietuuksia käsitellään kaltoin. Ymmärrän sen, että jossakin vaiheessa mitta tulee täyteen. Kyllä Pekkarinen ymmärtää, mutta eihän tuossa ihan kokonaan ymmärtänyt. Mitä vastaa?